No niin. Hohoho. Kauhe roijahdus. Nyt hei kuvaa tästä kaukaa niin Mä juoksin. Oota. No niin. Oota, mulla meni kauas. No niin. Hei kuvaa mä juoksen. Älä pelkää vaikka se sutti housusta. En mä pelkää, kun kyllä ne saa. Niin se on. No niin hei, se on pää. No niin mennään kauemmas. Mä hyppään tähän. Ei kun mä kävelen tästä. Hei mä annan niiden palaa hetken aikaa. Ok. Kato mun kenkää. Toi. Sit on aika lämmin. Ai mä en tarvitse kävellä. Nyt ei syttynyt. Voi vittu Markus. Vittu Sä toi vitu vesietäkö, et siitä ainakin. No niin mä lopetan. Mun kengät on